We'll discuss about the future of the CAP proposals from the perspective of food security and also targeting of supply. It's very important that the targeting of supply is to the active food production and to farmers who act in active food production. For Finland, the couple income support is very important to maintain our food security, and so we think that it should be maintained at least at the level what it is now. Then we are also going to discuss about the trade-related issues, especially with Ukraine, and I'm happy that we are able to support Ukraine's path towards EU membership, and so this new agreement is helping Ukraine to create a fruitful path and especially also achieve those EU agriculture criteria, and that would benefit both Ukraine and EU. And then last but not least, Finland is having its own AOB. It's about the simplification of fishery policy, and we have seen a lot of simplifications in agriculture policy but not in fishery policies, and so this is important that we also make these simplifications which would help our fishermen also in their future. Eli tänään keskustelemme jälleen tästä tulevasta CAPista ja erityisesti siitä näkökulmasta, että millä tavalla se auttaa meidän ruokaturvassa, mutta myöskin, että miten meidän tulee sitten tulevaisuudessa nämä tuet suunnata. Ja meillähän Suomessa sekä hallitusohjelmassa että Suomen hallituksen linjana on tukea sitä, että sitä käytetään nimenomaan aktiiviseen ruoan tuotantoon. Ja todellakin tätä linjaa myöskin EU-pöydissä sitten ajamme. Toinen tärkeä asia tänään keskustelussa on nämä kauppasuhteet, jossa edelleenkin tuemme Ukrainan tietä kohti EU-jäsenyyttä, ja tässä on tärkeää, että Ukraina saavuttaa myöskin sitten nämä samat kriteerit maatalouspolitiikassa, ja tätä kohti Ukrainaa tuemme. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on keskustelu myöskin sitten yhteisen kalastuspolitiikan yksinkertaistamisesta. Tässä Suomella on nimenomaan oma aloite, ja mehän olemme nähneet maatalouspolitiikassa paljonkin yksinkertaistamista, mutta emme juurikaan kalastuspuolella, ja tämä on myös tärkeää, jotta se helpottaisi meidän kalastajien tulevaisuutta. Kiitos. Thank you.